Tervetuloa tänne Annatalon yhteispuutarhaan virtuaalisesti. Tämä on meidän toka video tältä 2020 kasvukaudelta, jolloin me näiden videoiden kautta jaetaan tämä yhteisöpuutarha teidän kanssa, kun tänne ei just nyt muuten voi tulla. Tänäänkin tehdään puutarhatöitä ja sitten loppupuolella niihin puutarhatöihin liittyvää, niiden inspiroimaa pientä tanssiharjoitusta. Tänään olisi teemana se, että semmoinen kuin koulinta tai ruukutus, eli nämä meidän taimet, mitä on aikaisemmin kylvetty, niin nämä on nyt jonkun verran kasvaneet. Eli niissä on näiden ensimmäisten pienten sirkkalehtien jälkeen tullut sitten ensimmäiset kasvulehdet. Ja se on se aika, kun sitten ne taimet alkaa kaivata vähän lisää omaa tilaa. Ja se on se, mitä se koulinta oikeastaan tarkoittaa. Se nimi koulinta tulee siitä, että niitä taimia koulutetaan, eli ne koulutetaan olemaan semmoisia kasveja, kun niistä halutaan. Mutta käytännössä siis annetaan kasveille kasvutilaa. Eli nytten joko tämmöisiin kennostoihin kylvetyt taimet tai sitten tämmöiseen laatikkoon hajakylvetyt taimet tai missä astiassa ne sitten teillä kotona onkaan, niin ne olisi nyt sitten tarkoitus siirtää tämmöiseen vähän isompaan pottiin. Ensimmäinen työvaihe, niin tähän pottiin tulee muuttaa. Me käytetään nyt edelleen tätä kylvö- ja taimimultaa, joka on vähän vähempi ravinteista kuin sitten semmoinen puutarhamulta. Nyt näille tässä vaiheessa voisi ehkä jo käyttääkin semmoista vähän ravinteikkaampaa multaa, mutta tämä taimimulta on kyllä ihan hyvä. Nämä potit täytetään mullalla ja ne täytetään taas aika tätä reunaa myöten, koska me ei haluta, että tää reuna muodostaa semmoista varjostavaa muuria sen niiden taimien ympärillä. Mutta kun tehtiin kylvöalustoja, niin silloinhan me kasteltiin se kasvualusta ennen sitä kylvöä, niin nyt sitten tehdäänkin niin, että tätä ei kastella ennen koulimista. Eli täytetään mullalla ja jätetään sitten siinä odottelemaan. Eli nyt meillä on tosiaan täytettynä näitä potteja, joita ei ole kasteltu. Ja aloitetaan tällaisella helpolla koulittavalla helpolla siinä mielessä, että nämä on tämmöisiä aika isoja taimia, jotka sit siirretään, jotka on vielä tämmöisessä kennoissa yksittäin kylvetty. Ja tämä on oikeastaan enemmänkin ruukuttamista kuin koulimista, koska ne vaan tässä nyt sitten nämä tomaatit vaan nostetaan täältä ylös. Mutta tärkeää tietysti siis kaikessa koulinnassa on se, että tätä juurta mahdollisimman vähän häiritään, että saadaan se koko juuri mukaan. Ja nyt me sitten tehdään tänne tälle tomaatille, niin tehdään tänne aika syvä kuoppa tätä sormilla, jonne se taimi saa tipahtaa. Ja idea on se, että se voi ihan niin lähellä näitä sirkkalehtiä, kun se nyt sinne saa hyvin upotettua, niin se voidaan sinne istuttaa. Silloin siitä saadaan semmoinen tanakka vahva taimi, kun se ei ole liian paljon sitä vartta tässä pinnalla. Ja tosiaan niin, että taimi menee sinne kuoppaan ja sitten täältä ympäriltä
Tästä voi vähän painaa tätä juuripalkkua tuonne alas täältä ympäriltä tätä muutaa tuohon ympärille. Ja kun ne täältä irrotetaan täältä kennostosta, niin, tai mistä ne nyt sitten onkin kasunut, niin sillä tavalla, että se juuripalkku saadaan mahdollisimman kokonaisena. Tosiaan yleensä kannattaa käyttää jotain. Mulla on tässä nyt lyijeri, mutta voi käyttää mitä vaan tikkua tai muuta, ehkä mieluummin kuin ihan vaan sormea, koska tietysti jos teillä on hyvin pienet sormet, niin sekin voi olla ihan hyvä. Mutta sitten jos me otetaan sitten, eli tää oli tomaattina, laitas tästä vielä. Tarkoitus on kyllä nämä kaikki ruukuttaa, mutta te ette jaksa katsoa sitä, niin otetaan tästä vaan muutama esimerkki erilaisista kasveista. Eli sitten seuraavana esimerkkinä niin otetaan salvia. Me on kylvetty salviaa. Salviahan on yksi hyväntuoksuinen yrtti, maustekasvi ja teeyrtti, jolla on semmoiset vähän harmahtavat lehdet. Me on kylvetty salvian siemeniä tällä tavalla noin alle 5 siementä aina yhteen tämmöiseen kennoon. Ja nyt kuitenkin sekin tarvii vähän enemmän itselleen tilaa. Kyllä se tavallaan voisi ehkä tämmöisenä puskanakin tästä kasvaa, mutta jos mä ajatellaan, että näistä kuitenkin jokaisesta tulee semmoinen ihan paksu varsi ja paljon lehtiä, niin paremmin se kasvaa, kun me sitten kuitenkin annetaan niille vähän tilaa. Me voitaisiin laittaa sillä tavalla, että tähän yhteen pottiin laitetaan vaikka 3 yksittäistä salvian tainta. Ja meidän täytyy siis irrottaa nämä taimet toisistaan tälleen varovasti, että ne juuret ei vaurioidu. Eli tästä näkee, miten sillä salvialla on toi jo aika hyvin haarottunut juuri ja tämmöinen pitkä juuri. Ja idea on, että tämä koko juuri saadaan mahdollisimman paljon vaurioittumattomana mukaan sinne. Eli tähän yhteen pottiin me haluttiin 3 kappaletta näitä näin, ja tänne nyt sitten painellaan 3 pientä koloa, ja kuhunkin koloon taas tipautetaan vaan toi juuri sinne muutaan. Ja sitten täältä reunoilta painellaan sitä tänne, että ei suoraan sitä juurta, vaan täältä ympäriltä tätä tiivistetään tätä multaa sinne. Eli taas käytetään tämmöistä, mulla on tässä tää lyijäri, voi olla joku muukin keppi, jolla kaivetaan täältä tää juuripaakku. Sen saa tälleen, kun vähän tälleen varovasti heiluttelee sitä, niin ne irtoaa sieltä 3 koloa sinne juuret, ja sitten muutaa ympärille. Tehdään vielä yksi salvia tästä, eli otetaan se sieltä ylös, puristellaan varovasti ne kasvit irti toisistaan, ja sitten tänne 3 koloa ja sinne salviat. Hyvä! Sitten otetaan seuraava esimerkki kasvi. Onkin vähän haastavampi tapaus, eli tässä meillä on lehtiselleriä, ja tämä on hajakylvetty, eli niitä siemeniä on vaan ripoteltu tämmöiseen laatikkoon, ne ei ollenkaan tuommoisissa kennoissa, ja sen lisäksi tämä on aika tällaista hentoa tämä kasvusto tai kasvu, niin tämän käsittely vaatii aika paljon varovaisuutta. Taas me tälleen varovasti täältä ympäriltä painelemalla rikotaan tätä
muuta paakkuu tästä ympäriltä. Ja näitä sellereitä me laitettaisiin tähän pottiin nelisen kappaletta. Ja se on aika tämmöiseksi pitkäksi kasvanut. Meidän pyrkimys olisi tosiaan saada näihin sirkkalehtiin saakka mahdollisimman paljon kaikki tonne mullan alle, mutta sitten toisaalta myös niin, että nämä sirkkalehdet ei kuitenkaan peity sillä mullalla. Eli täytyy olla molempiin suuntiin. Toisaalta halutaan, että se on syvällä ja toisaalta ei haluta, että se hautautuu sinne se kasvi. Tällaista kun koulitaan tällaisia näin hentosia taimia, niin se on ihan normaalia, että niitä kyllä siinä vähän jonkun verran niitä siinä vaurioituu, ja sen takia on tietysti hyvä, että aina kun kylvetään, niin kylvetään vähän ylimääräistä, että ihan jokainen taimi ei tästä koulinnasta välttämättä selviä, niin kannattaa aina katsoa, että siinä tosiaan on ne juuret mukana, koska sit jos onkin käynyt näin, tässä voidaan nipsasta aika helposti nipsaa, niin jos siinä ei olekaan niitä juuria, niin tätä on ihan turha koulia, että voi vaikka syödä. Neljä sellerin tainta, neljä kuoppaa. Ja nythän te ehkä huomasittekin, otetaan loput sellerit tuohon odottamaan. Huomasittekin, että mähän en nyt vielä kastellut näitä, mutta sit nyt kun taimet on koulittu, niin nyt ne toki ei saa unohtaa niiden kastelua. Ja kun ne tässä vaiheessa kastellaan, niin tää kannattaa ohjata se vesisuihku tuonne kasvin juurelle. Ja tästä ehkä huomaa, että ehkä näkyy siinä kuvassakin, miten toi vesi ikään kuin imasee ne kasvin juuret sinne multaan. Ja tässä nyt on taas mennään helpommasta vaikeeseen, että tämmönen iso tomaatin taimi, niin tätähän on aika helppo tässä kastella niin, että se ei hautaudu tai jää sen vesisuihkun alle sinne. Sitten mennään vähän haastavampaan osastoon tämän salvian kanssa. Tässäkin koitetaan kastella niin, että se vesi tulee tuonne juurelle, ei sen kasvin päällä. Ja sitten nämä hennot sellerit, niin on haaste vielä sen suurempi. Ja tosiaan nyt sitten, kun katsotte, että onko ne teidän kylvökset valmiita kouluttaviksi, niin se mitä katsotaan on se, että onko siellä se ensimmäinen kasvulehtipari. Eli esimerkiksi tässä sellerissä, niin näähän on ne sirkkalehdet ja sitten tää on se ensimmäinen kasvulehti. Niin ennen kuin ne ensimmäiset kasvulehdet on tullut, niin ei pidä koulia. Sitten sekin, että jos niillä kasveilla on tilaa kasvaa siinä niiden kylvöalustassa, niin ei niitä välttämättä tarvi ihan hirveän pienen lähteä koulimaan, mutta toisaalta mitä isompia niin ne on, niin sitten täytyy huomioida, että kun niitä kaivaa sieltä ylös, niin varovasti, ettei juuret vaurioidu. Eli nyt sitten meidän tomaatit, salviat ja sellerit on saanut enemmän kasvutilaa, ja näissä poteissa ne voikin sitten kasvaa
kunnes ne sitten istutetaan joko isompaan ruukkuun taas tai sitten tuonne ulos puutarhaan. Hyvä! Hei hei! Eli viime kerralla me kylvettiin sun lempikasvin siemeniä. Ja nyt sitten tällä kertaa se sun lempikasvi on kasvanut jo vähän isommaksi. Ja kun kasvit tai ihmiset kasvaa isommiksi, niin sitten ne tarvii vähän enemmän tilaa. Ja nyt tänään myös sä tarvit vähän enemmän tilaa liikkumiseen, tanssimiseen. Eli ennen kuin aloitetaan, niin katsotko, että sulla on sillä tavalla tilaa ympärillä, että ei ole mitään isoja huonekaluja ihan siinä vieressä, eikä ole jotain teräviä kulmia, mihin voisit satuttaa. Ja nyt tänään me kokeillaan ja ihmetellään vähän sitä, että miltä kasvaminen voisi tuntua, miltä se kasvaminen, kasvun liike voisi näyttää. Ja me opetellaan sellainen kasvutanssi, opetellaan sellainen yhdessä, ja siinä tanssissa meillä on liikkeitä, jotka on ensin pieniä ja sitten ne kasvaa joka kerta aina isommaksi. Eli samat liikkeet, mutta sitten me pikkuhiljaa kasvatetaan sitä isommaksi. Ja sun oikeastaan tarvii vaan sitten tehdä mun kanssa ja mun perässä. Eli maa. Aurinko, siemen, juuret, varsi, lehdet, kukka, maa. Aurinko, siemen, juuret, varsi, lehti, kukka, maa. Siemen, juuret, varsi, lehdet, kukka, maa, siemen, juuret, varsi, lehdet, kukka. Kiitos. Hei hei.